Hän halusi tällä teollaan osoittaa, kuinka rikas Venäjän kieli on. Aiemmin hän on julkaissut jo toisenkin kirjan, jossa kaikki sanat alkoivat O-kirjaimella. Ja tämä P-kirja sitten ilmestyy piakkoin. Kultjapovin kotikaupungissa Nizhny Novgorodissa harkitaan epätavallisen saavutuksen kirjaamista Guinnessin ennätysten kirja. Eräs toinenkin on sinne päässyt samasta kaupungista. Leonid Krainov, hänen ennätyksensä on käyntikorttien kokoaminen 30 123 eri maasta. Kuuntelijamme Asko Viinikainen, joka tuli tunnetuksi myöskin autossa istumiskilpailussa tässä toissa kesänä, jossa istuttiin autossa niin mahdottoman tiukasti, ettei sieltä lähdetty ollenkaan. Lopulta voitettiin kilpailussa sitten palkinnoksi. On pannut vähän näytettä tässä sitten siitä, että mitä turkulaisittain ottaen voitaisiin tehdä samanlaatuista. Hänellä on tässä Taisto Taikuri-niminen tarinan alku, joka sitten kuvastaa myöskin, kuinka rikas suomen kieli voisi olla. Katsotaan, mitä tämä tuntuisi, jos tämä tulisi koko kirjan verran. Tenava-tuokioiden taianomainen taituri Taisto tulee Tampereelta. Täällä Turussa Taisto työskentelee tautisesti tuntitaksalla taitavana taikurina. Taistosta tuli todellakin tunnettu totta totisesti. Turussa työskennellessään Taisto toisti temppujaan taajaan tahtiin. Taiston tasoista temppuilijaa tarvitaankin tämän tästä. Täällä Taiston täytyy toimia toisten tasokkaiden taiteilijoiden tapaan. Toisetkin tuntuvat todella tasokkailta. Taisto tiesi tarvitsemansa täydellistä tukea tytöiltä, tädeiltä, tutuilta tai toimitsijoilta. Täydellisen tasoisen taikatempputuokion tähden tänne tulleet taputtivat taukoamatta Taistolle tämän taitavan tuntuisen taikurin tempuille. Tempuista tekijä tunnetaan, toistelivat toinen toisilleen. Taistosta tuntui taianomaiselta. Tunnin taikomisen tapahduttua tuli tauko. Taisto tuprutteli tupakkaansa tyytyväisenä. Tästä taisi tulla todellinen tuokio taiteelle tarkastellen taustalle. Taisto tunnisti tuttaviaan tämän täyden talkoilla tehdyn talon toisella tasolla. Tervehdys tutuille! Tutut tunsivat täydellistä tyydytystä Taiston takia. Taistosta tuntui taivaalliselta. Toiset tilasivat teetä tai tulisen tuntuisia totejaan. Taisivat tädit tosin tilata tuoremehua. Tomera tämä Taisto, tädit tuumailivat. Tämä Tapaninpäivä tuntui täysin toisenlaiselta. Tungoksissa törmäiltyjen tuntien tultua täyteen. Tänään Turussa tuntui täysin tungoksettomalta. Täysin tyhjinä torit, turut tai tulotiet. Tänne tullessa Taisto tapasi tuskin tutun tuttua. Taisto tutki torin tienoa todella tarkkaan. Tutut tulevat toisten, totesi Taisto. Taidan tässä tallustella taikataloon. Toisinaan tuttaviaan tarvitsee tosissaan. Tänä talvisena Tapaninpäivänä Taisto todella tajusi tämän. Tampereella tuhannet tutut tuntuivat toisinaan taakkana Taiston tajunnassa. Turussa täysin toisenlaisessa tilanteessa taiteilija tarvitsi tohinaa taustalle. Taikuri taikomaan, tajusi Taisto. Tulijaa tervehdittiin taputuksin. Taisto tunsi todellista toveriutta tätä taiteilijoille tärkeää taputtajatahoa tarkkaillessaan. Taas tulisi todellisia taidolla tehtyjä taikatemppuja. Täytyihän teille taata tasokasta taidetta, totesi Taisto tovin taivuteltuaan taputusten takia. Taikuri tiesi todella tekemänsä tärkeää työtä tämän talonkin takia. Tämä työväentalo tarvitsi tuloja. Tuloja tarvittiin täyttämään taidolla tehtyä talousarviota tavalla tai toisella. Tuloja tulee toisinaan tarpeeksi, toisinaan todetaankin tulleen tappiota. Taikuri tiesi tämän. Tuloilla taattiin taikurillekin tuntuvat taskurahat. Tunteilun tuntua, totesi Taisto. Tunteet täytyy tukahduttaa tyynesti. Taikuri teki tavattoman temperamenttisen tuntuiset tekoset. Tuloksena tulinen talitintti, tuohinen torvi törähteli taustalla. Taskusta tuli toinen tiainen, todella täydellistä. Taputuksia. Taisto tiesi tehneensä todellisen tempun. Täytyi tehdä toisiakin täydellisyyden takia. Tusina taikatemppuja täytyy taitaa täysin. Tänään tuntuu täydelliseltä, totesi Taisto. Kirjoittanut Asko Viinikainen. Taajuudella 100,1 Radio 100.